Tässä tulee meidän itsenäisyyspäivän kulku ja me lähdetään laskemaan sankarihaudalle Seppele ja siellä on myöskin juhlapuheet. Kokoontuneet tänne muistomerkille, joka muistuttaa meitä maamme vaikeista ajoista, ristiriidoista, joista ei päästy sopuun neuvotellen. Toisaalta muistomerkki on myös osoitus siitä, että pian tuon väkivaltaisen ajan jälkeen Suomi oli yhtenäinen. Vaaran uhatessa yhtenäinen Suomi pystyi sopimaan asioistaan ja onnistui säilyttämään itsenäisyytemme ja vapautemme. Ja muistakaa, vanhempanne ja isovanhempanne iloitsevat käynneistänne. He odottavat teitä aina, ja kun heitä tapaatte, kuunnelkaa ja kyselkää heiltä kaikkea mahdollista. Tallentakaa vanhempien sukupolvien kertomukset niin kauan kuin se vain on mahdollista. Sitä työtä ette tule koskaan katumaan. Toivotan teille hyvää itsenäisyyspäivää ja jouluodotusta sekä menestystä koulutyössä. Sankarihaudalla oli kylmää, mutta kaunista. Nyt nautitaan glögeistä.